Moi! Avataan nyt Samsungin aivan uudet Galaxy Buds 3 Pro kuulokkeet. Saapui tänään. Paketti näyttää hyvältä. Sekataan mitä paketissa on sisällä. Tää on varmaan joku järkevämpi avaustapa. Täällä on hienon näköinen kotelo, itse varsin tyylikkään näköinen, jossa on kuulokkeet. Tsekataan ne hetken päästä vielä paremmin, katsotaan, että onko täällä jotain muuta. Täältä löytyy latausjohto. Täällä on sovittimia erikokoisille korville. Ja täältä todennäköisesti löytyy pikaohjetta. Kyllä, Quick Start Guidea. Myös suomen kielellä. Takuukortteja. Vielä nämä kuulokesetti. Tosinkin näyttää varsin tyylikkäältä paketilta. Täällä on latausportti pohjassa. Täällä on myös joku painike, josta en nyt vielä osaa sanoa mitä se on. Myöhemmin tulee tuotteen arviointia. Varsin kivan näköinen tuote. Palataan tuotteen yksityiskohtiin myöhemmin.